Tuleeko muualta? Kaikki oli valmiita. Niin kannabista suona ja menoksi. Kyllä, en kukympi, pimpi. Juu. Tärkein pimpi. Pimpi kumpi. Oho. Oho, pullatti joka. Lusti oli. Lusti oli. Se oli jo. Oli tärkeä kettu, nyt oli niin tärkeä kettu. Yes! MB. Sininen on, tai kun siis vihreä on tuolla. Shooterit. Blanket. Hyvä. Ensimmäinen nekro tulee. Vihreä syri. Ei kuole. Mut kurri. Ei jatkaa vihreältä ja siirrytään vihreälle. Ja älkää alko polttamassa nytte. Tele vaan. Minkä tykkää seuraava diike? Ota. Kosaata kuo. Millä Hila on niin pitkä pystyt, kun se tuo on niin kovaa hiili. Ja nekrobeja korkaa. Pois. Mielisi. Paska sieni pois. Tää on 10 sekunnin päästä, kun tippuu tuo tuulikin tuota. Joo. Shooterit tulee. Jep, ikkei. Vihreä tuo bossi edes, ottakaa sininen ensin. Sininen kyllä. Tää on tossa. Tämän tänne tänne. Sitten... Jaatuu. Delta ylös. Eikä se imii tuo. Ottakaa hiilut siniset, pannaan sit äkkiä vihreälle. Interruptasi. Ota Tanny seuraavaa kästi sille. En saa. Anna se kuolee. Kultsi on kuolee. Kultsi on kuolee. Kultsi on. Mis meidän vihreä siinä? Siinä se on. Vihreä täytää. Nopee, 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 nopee. Nop, paittaa. No, no. Ei se pii osattu. Nyt se on. Näitä tässä vaiheessa. Tappa pomo. Jees, go to polttaja. Paska sieni. On. Jaha, missä on seuraava? On yksi Opel. Mennään sinne oille kai. Sitten vielä bossia vaan tänne vihreille. Tuutterit. Sporre. Länkettää tän bossin vierus. Pystykö tantta? Joo, mä tein. Missä on tuo? Mä otan toisen suutterin seuraavan kästi. Ja hiilatkaa sitä vihreitä. Mä sit kattokaa, ettei bossin viereen tuu tota kasvattaa tavassa. Kasvaa tähän. Se on ihan tähän alla. Saanko sitä poltettu? Ai, meni vähän turhaan, mutta... Voiko sä tietoa vähän lämmöstä siinä? Paska sieni. Vihreä sen jos bossi toisen puolella. Tää on tässä on sininen no, niitä tulee silloin kun niitä tulee. Se on... Tämän jälkeen pitäis tulla sininen. Sporet. Liike, internetit on liikunut. Nyt on sininen. Yes, on hyvä se kohta. Sininen molemmat ja vihreä molemmat, hiilatkaa molemmat täytä. Ruut heitä tuo. Me laitan B. Hiilatkaa vaan molemmat. Joo. Nyt se sininen, vihreästä niin. Tarttaan bassiin. Sinistä sinistä. Ei mene toppi. Ei vittu kuoliko se. Heittäkää mulle iku. Ei kuoli, nyt on tää. Ei ikuisuudessa on 7 sivu. Siinä välissä alkaa sinne. Sinne. Mind. Paska siinä. Paska siinä. Vihreä tai ämpär, pitäkää hengi. Sinne kuor. Vielä 15 sekkaa. No, mä liikutan nopeasti. Shooterit. Länkettä kauan. Nekrobraatti. Mulla ei ole mitään itellä. Heittäkää mulla jotain. Saadaan se tippu. Säkki. Vittu. Ja sitten hiilaa. Vihreä ylös. Hyvä. Jees.
AD tulee. Seuraava sinne mukaan, kattokaa polttajat. Mitä on sitä AD siis? Paska sieni. Näin sen. Missä on seuraava mihin? Vihreä tuolta toi. No niin, sinne puolen polttamaan. Laitan ketun. Ei sieltä enää. Tämä on bossin 3, 2, 1. Jees, jätetään tähän vähän. Saa läkää hiila. Porensi suhteen. Kaks suhteen. Otan kauan. Ja vihreä toppi. Teltalla säkki. Vihreä. Joo. Niin manaa taitaa. Tässä seuraava sinne. Mä heitän Timinen. Mikrobrantti sitten. Paskas. Paska sinne paskaks. Sininen tuli päälle. Sininen päälle. Hyvä. Kaksi kataa. Vihreä hyvin. Vihreä tässä lähellä myös. Vaan kunnon tepsiä. Nekrobreatto tulee, nekrobreatto. Älä. Älä vihreä se. Ei, ei vielä. Älkää antako kuolla. Hiilattakaa vaan. Sininen. Sininen loppuun asti. Että saadaan tepsiä. Shooter. Paljonko? Nyt! Vihreä. Vihreä tulee. Meikä vihreä. Ja rangeristö. En ehdi. Kaikki vihreä. Devo. Ja polttaa. Hei, polttakaa siinä, polttakaa. Polttaa. Bossi pois sieltä. Mä tanttaa sen vielä. Ei hiilana. Shooteret hei. Ottakaa toi. Paska se poltta. Voi tuoda. Jotain CD-tä mulle isoa. Paska sieni pois. Säk. Iso edes. Paska sieni. Ignore iso edin tappaminen pelkkää interrupti siihen bossi paskaks. Mä menen hiilatut siihen. Anna tasaraa. Bossi vie, ei tarvi hiilu paskaa. Ei, bossi kuolee. Ei tarvita sieltä enää. Ei oo sieltä ei kuollu. Niin mutta tää... Joo, sama polttaa. Polttaa ja hiilat täyteen. Joo, hiilat kaadaan päälle. Polttaa on tärkeetä loppuun asti. Joo joo, tappaa Jake. Tappaa. Jake pois. Mikro... Nice! Valis! Well meni niinkö piti. Ei tullut Rinu. Onhan siellä Rinu. Mikä on? Ai. On.